Moikka! Olen Laura Koskinen, osteopaatti Helsingistä. Tällä videolla haluan kertoa refluksin eli närästyksen osteopaattista hoidosta. Refluksi tarkoittaa sitä, että vatsahappoa menee mahalaukusta ruokatorven puolelle, jolloin happo voi vaurioittaa ruokatorven tai kurkupään rakenteita. Refluksi voi johtua liikahappoisuudesta tai mahan porttia ympäröivien kudosten jännittyneisyydestä tai näistä molemmista yhtä aikaa. Tätä jännittyneisyyttä kudoksissa yleisimmin aiheuttaa stressi, eli autonomisen hermoston epätasapainotila, tai muut kehon mekaaniset epätasapainotilat. Katsotaanpa vähän miltä mahalaukku näyttää. Eli mahalaukku on tämmöinen vähän J-muotoinen pussi, jossa täältä tulee ruokatorvi ja tuossa on mahan portti, jossa sijaitsee sulkijalihas, joka estää sen ruokasulan virtaamisen takaisin tonne ruokatorveen. Tältä taas sitten mahalaukku näyttää sisäpuolelta, eli siellä on tommosia poimuja. Ja sitten taas pallea tyrä tarkoittaa sitä, että tästä kohtaa, jossa on toi sulkijalihas, niin mahalaukku alkaa siirtymään pallean aukon läpi rintaontelon puolelle. Katsotaan kohta tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Ja sitten tässä näkyy hyvin, miten mahalaukku sijaitsee suhteessa muihin elimiin. Eli tässä tämä iso osa on maksa, joka osittain peittää mahalaukkua. Se on nyt tästä niin kuin tällä tavalla nostettu pois tieltä. Siinä on sappirakko ja tässä poikittainen paksu suoli ja laskeva suoli. Tämä keltainen osuus on iso vatsapaita, joka on tosi tärkeä vatsaontelon immuunipuolustuksen kannalta. Sitten katsotaan vielä yksi kuva, josta selviää se, miten sitten mahalaukku sijaitsee suhteessa rintaonteloon. Eli tämä ohut kalvo tässä on pallealihas ja mahalaukku sijaitsee pallean alapuolella. Tuolta menee ruokatorvi sydämen takaa ja se sijaitsee tuolla ihan selkärangassa oikeastaan kiinni sitä vasten. Ja sitten taas sydän kiinnittyy täältä palleaan. Ja täällä on hirveän vahva hermotus, eli jos täällä on ärsytystila, niin sen takia se voi joskus oireilla vähän sydänoireiden kaltaisena oireiluna, eli semmoisena niin kuin puristusta, ahdistusta, kipua rinnassa juuri sydämen kohdalla. Refluksin tyypilliset oireet ovat ylävatsakipu, kurkkuoireet kuten kurkkukipu, kurkun käheys, jatkuva tarve selvittää kurkkua tai että happoa nousee kurkkuun asti. Ja joillakin saattaa tuntua polttavaa kipua selässä rintakehän korkeudella rangan alueella. Liikahappoisuutta hoidetaan yleisesti lääkkeillä, mutta kaikki refluksi ei ole liikahappoisuutta ja kaikki ei saa apua närästyslääkkeistä. Osteopaattisessa hoidossa tutkitaan, mitkä ympäröivistä kudoksista ovat jännittyneitä ja hoitoa tehdään tämän tutkimuksen mukaisesti. Kaikkien refluksista kärsivien hoito ei ole samanlaista, vaan hoito suunnitellaan aina yksilöllisesti osteopaatin tekemän tutkimisen perusteella. Joissakin tapauksissa on tärkeää hoitaa pallealihasta ja joissakin tapauksissa esimerkiksi hermostoa hoitamalla. Osteopaattinen viskeraalihoito on miellyttävä tapa hoitaa kokonaisvaltaisesti refluksista kärsivää ihmistä. Hoito on lempeää, rentouttavaa eikä koskaan kivuliasta. Kannattaa kokeilla. Ja jos aihe kiinnostaa, niin lue lisää sisäelinten hoitamisesta mun sivuilta laurakoskinen.fi. Moi moi!